Moikka, täällä sitä tanssitaan. Tervetuloa kanavalle. Hei, tänään lähdetään pelaamaan jälleen story-peliä, nimittäin sellaista kuin Amanda Story. Tätä mulle ehdotettiin kommenttibokseissa, joten päätinpä lähteä katsomaan. Siinä se on Amanda the Adventurer. Mahtaa olla jännittävä. Okei, nyt se lataa siinä, niin odotetaan muita pelaajia. Hämärän näköinen talo. Taitaa olla kaikki pielessä taloon myöten. Voisin kuvitella. Jake. Hei tyypit, tervetuloa mun talolle. Menkää vaan ja tutkikaa mun taloa. Tehkää olonne kotoisiksi. Okei, eli explore. Lähdetään tutkimaan, mitä löytyy Jakein talosta. Tää on hyvä, kun aina tämmönen joukko lähtee jonkun tyypin luokse ja sit pitää tutkia koko kämppä. Teettekö tekin näin? Totta kai. Hei, täällä on joku peli. Tyypin autotallissa ei ole mitään muuta kuin peli. Mulla on idea! Mahtaa olla hyvä idea, Jake. Mennään pelaamaan tonne leikkikentälle. Selvä. Joo, tää on hyvä, kun pitää aina mennä tutkiin nämä kämpät, niin tulee heti jo semmonen, että herää epäilys, että mikä on pielessä. Tulkaa tyypit! Eikä kukaan nyt normaalisti tutki kenenkään kämppi. Ellei siellä ole jotain, mitä pitää tutkia. Let's play! Mennään pelaamaan. Hei, futispallo! Mä yritän saada maali. Hei, tässä näkee niinku todelliset taidot. Niitä ei ole. Tarkoitan siis futiksessa. Ei minkäänlaisia. Hei, mutta äiti on täällä näin. Hei lapset, nyt on aika mennä syömään. Vihdoinkin, mä oon nääntymässä. Jake on nääntymässä. Kaikki kauhun elementit täyttyvät. Äiti on pitänyt nälässä tätä Jakea. Pizzaa! No niin, nyt se leipas pizzan sinne, niin. Käykää kimppuu, nyt mennään syömään. Okei. Eli pizzaa. Syö pizzaa, selvä. Kai tän uskaltaa syödä. Nää on yleensä myrkytetty, tai sitten ei näistä tiedä. Se meni jo. Ei oo enää mennä takaisin paluuta, ei ole. Tää pizza oli niin ihanaa. Okei, lapset, nyt on aika mennä melkein jo sänkyyn. Melkein. Vähän tää äiti on trendikäs, kattokaa. Mäkin halusin. Ei äiti, ei vielä mennä. Voidaanko me please katsoa Amanda the Adventurer? Mut vaan 30 minuuttia. Kidutus sen kun jatkuu. Saa katsoa vaan 30 minuuttia leffaa. Sitten te menette sänkyyn. Alright. En mä tiedä, voiko sitä katsoa sen enempää kuin 30 minsaa. Voi olla, että tulee raja vastaan. Jes, kiitos äiti! Mä en muista, mihin mä laitoin ne kasetit. Kasetit. Millähän aikakaudella nää elää? Voitteko auttaa etsiä ne? Okei, mennään etsimään. Find episode 1 tape, okei. Katsotaan täältä ylhäältä, ei mitään tietoa. Missä? No ei tietenkään. En mä oo tätä aikaisemmin pelannut. Ei, te löysitte sen. Noni, hei, nyt löyty. Hypätään katto. Jake seisoo tässä keskellä tietä. Olkkari. Okei, noni, nyt lähtee käyntiin. Jaha. Joku portaali. Okei, onks tää latelammas? Hei kaikki, mä oon Amanda. Meidän pitää löytää nyt vihanneksia mun mummille. Onneksi me ei saada katsoa tätä kuin 30 minuuttia. Paras leffa ikinä. Mä luulin, että mummo ei tykkää vihanneksista. Ei satu, vaikka yrittäisi jotain uutta välillä. Oi hyvä suomennos. Voitteko löytää nyt ton kaupan? Voidaan, se on sun selän takana. Oh, find grocery store, don't get hit by car. Okei, ei isä osu autoihin. Aikamoinen trafiikki, täällä ei ole suojatietä eikä mitään. On kyllä tehty jännitysnäytelmä tästä tien ylityksestä. No ei voinut itse mennä tonne noin. Yeah, me löydettiin se Amanda. Kyllä, kattokaa tätä kassaa. Onks tää syvä jäädytetty tääkin? Tää on ollut tuo pakaste altaas tää myyjä. Okei, löytäkää vihannekset, niitä on 8.
mummo elää pelkillä vihanneksilla. Laihat on eväät. Mut joo, 8 pitää löytää. Tossa on porkkana. Okei, joo, se pitää viedä siis tolle kassalle. Viedään se sinne. Vai pitääkö? Vai voiks mä hakea lisää näitä? En. Okei, mun täytyy käydä heittää tää tonne. Annetaan se tolle. Mahtavaa, te löysitte kaikki vihannekset. Kyllä, nyt löyty. Annetaan ne mummille. Annetaan vaan. Okei. Ei, nyt mennään etsimään seuraava kasetti. Episodi 2. Jakso 2. Eikä. Tää on niinku jaettu kahteen. Tai ties moneen osaan tää leffa tai sarja. Tää on ehkä parasta, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ei, te löysitte sen. Mä et viittinyt lähteä etsimään sitä. Sieltä se löytyy. Noni, laitetaan sisään kasettia tota. Katsotaan, miten tää jännittävä homma jatkuu. Tuskin maltan odottaa, että portaali vie meidät. Wooli. Pitäkää kiirettä, vielä kun voit. Mitä? Hei tyypit, se on Amanda täällä. Tänään me käydään hankkimassa lihaa mummille. Okei. Homma sen kun paranee. Voitteko auttaa löytämään lihakaupan? Mummo saa vihdoin lihaa luiden ympärille. Oi luoja. Okei. Täältä löytyi lihakauppa. Mikähän tämän kasetin nimi oli? Lihakauppa. Episodi 2. Mikä on 3. jakso? En mä yhtä ihmettele, että nämä kasetit on niinku ripoteltu pitkin taloa. Eihän tällaista kukaan voi katella oikeesti. Noni, butcher. Teurastaja. Hei, herra teurastaja. Sillä ei ole muuta nimeä. Voitteko kertoa, mitä me halutaan? No, me... Mitä Amanda haluaa? Amanda haluaa lihaa. Meistä mä en tiedä. Kai me halutaan lihaa kaikki täältä näin. Me halutaan lihaa. Täällä on aika iso totte täällä butcherilla kyllä. Tekee tolleen tottuneesti noita samoja lihoja hakkaa. Okei, otetaan lihat kyytiin. Liha on tulossa ihan justiinsa. No niin, tyypit, viedään se mummolle. Viedään vaan. Lapset, nyt on aika melkein mennä jo sinne nukkumaan. Luojan kiitos. Tää heitä saattaa pelastaa meidät siltä, että mä en enää kestä katsoa yhtäkään episodia tätä videojuttua. Kiirehtikää, ettikää episodi 3. Aha, ei tää lopukkaan. Tää on suorastaan hirveä kidutus tää paikka. Okei, eli episodi 3. Nyt on lihat hankittu, vihannekset hankittu. Mitä seuraavaksi? Mä en taida edes halua tietää, mitä on seuraavaksi tiedossa, mutta tota... Tää oli Amandan seikkailu tai joku sellainen, niin... Tän Jakein maku, niin mä tykkään siitä. Se kyllä tietää, mitkä on hyviä leffoja tai sarjoja. Okei, ei ole löytynyt vielä yhtään mitään. Se on nyt... Eiku nyt löyty, nyt löyty. Te löysitte sen! Joku onnekas löysi sen. Mennään kattoo se. Toivottavasti tää on jo viimeinen episodi. Tää on sit vitsillä. Oikeesti mä haluun tietenkin nähdä, mitä tässä tapahtuu. Tää on todella jännittävää. Noni. Portaali vie meidät jälleen uuteen ulottuvuuteen. Terve kaikki! Nyt te oo kaikki hyvin kyllä. Amandan seikkailut sai just uuden jännittävän juonen käänteen. Tervetuloa 3. episodiin! Arvatkaas tyypit, mihin me nyt ollaan menossa. Tai mitä me tehdään siis. Juoskaa tyypit, se on paha! Siltä näyttäis. Mikä ihme riivattu sille nyt tuli? Miks sä kerroit niille? Tulkaa tänne! Nyt se kompastu. Mä en tiedä millä äänellä tota Amandaa pitäis puhua. Ah! Oh no! Nyt se jäi kyllä pukittaa pahemman kerran. Oh no, mä menen tänne sivuun, katsotaan. Ei, nyt se lähti jahtaamaan. Amanda on todella paha tyttö. En mä tiedä, mikä meni vikaa. Siis mehän äsken haettiin jotain vihanneksia ja sit me haettiin noita lihoja ja yhtäkkiä se muuttui tommoseksi. Onks tässä joku twisti, niin kun, että joku kertois, mitä tässä oikein tapahtui niin tässä välissä. Yksi episodi puuttuu välistä.
Hei tyypit, kiirehtikää, tulkaa tänne! Missä se puhuu, se lammas? Mun pitäisi olla turvassa täällä! Lähtekää! Ei kun siellä pitäisi olla turvallista, missä tuo lammas on siis. Aha, me löydettiin ne. Missä me oikein ollaan? No Jake näköjään löysi sen. En mä oo varma, mutta en oo menossa takas, mennään. Okei, follow Jake. Seurataan Jakea, vaikka Jake ei oo vielä tullut tänne alas, mutta kyllä se nyt varmaan tänne alas menee kuitenkin. Tääkin on hyvin tutun näköistä. Tämmönen kellari on ollut aikaisemmissakin story-peleissä. Lukuisissa. Tää on syvä. Ja siellä näkyy jo mailat. Valmistaudutaan. Täällä on näköjään laatikollinen mailoja. Ottakaa mailat, jotta voidaan suojautua. Suojautua miltä? Siltä Amandalta vai? Kaikki hakkaa sen pesismailoilla vai? Hei, se voi olla tie ulos! Eli tuossa on joku luolan suu, okei. Kattokaa tuota mailavarastoa. Lähdetään menemään! Yes, let's go! Okei, tyypit! Tää Jake tuntuu tietävän taas vähän liikaa. Näyttää siltä, että täällä on kaksi tietä, joista me voimme valita. Niinpä niin. Olkaa varovaisia, toinen niistä saattaa olla ansa. Onks tää Jake tehnyt tää itse? Jos se tietää näin. Okei, kaikki jotenkin näyttää menevän tästä, pitäisikö munkin mä menen tästä. Se oli oikee. Älä mene siis vasemmalta missään nimessä. Phew! Hyvä juttu on, että te valkkasitte tämän tien. On mahtavaa, obby. En ois ikinä osannut arvata tätä. Nää ei oo mitenkään ennalta arvattavia. Meidän pitää mennä toiselle puolelle. Tää peli oli muuten älyttömän suosittu tossa nyt, kun mä menin tätä pelaamaan. Katoin, että ihan älyttömän moni on tätä pelaamassa, että... Tää on nyt selvästi tämmönen... Semmonen niin kuin hittipeli nyt selvästikin, että... Todella monet pelailee tätä näin ja... Kyllähän nämä story-pelit aina vetää porukkaa puoleensa. Campingit on silti mun nää tämmöset ultimaattiset suosikit Robloxissa. Noniin Jake, toivottavasti tämä on se tie ulos täältä. Lähdetään menemään. Joo, mäkin toivon. Saataisko nähdä lisää episodeja? Noniin hei, nyt jatkuu. Minne te tyypit luulette menevänne? Mä haluan, että te tyypit ootte... Pysytte täällä ikuisesti. Tää on ihan sekasin, tää Amanda. Päästä meidät pois täältä, kotiin Amanda. Miks ette haluu jäädä? Okei. Mä laitan teidät jäämään tänne, hahahaha. Okei. Ottakaa tämä. Ei me oteta yhtään mitään. Amanda, oli virhe mennä tän kanssa näihin lihakauppoihin ja vihanneskauppoihin. Ensi kerralla en lähe enää mukaan. Okei, break the chains. Nyt pitää rikkoa siis ketjut. Mistä tää saa nyt nämä voimat? Niin se oli jotain niissä lihoissa selvästikin. Okei, jos tässä jotain hyvää pitää sanoa, niin se on se, että tässä on nyt aika monta pelaajaa. Ehkä pystyis selviytyy vielä tässä näin. Tai sit, ei vitsi. Eikä. Perunpa sanani. Pitää pysyä liikkeessä. Okei, tätä ei ole lyöty vielä yhtään kertaa. Ei, nyt sieltä tulee noin... Oh no! Ei vitsi, miten mä en tajunnut tätä. Ei, nyt mä kuolin. Mokasin itse tänään. Noniin, okei. Me ostetaan nyt tähän peliin takaisin itsemme. Pakko. Mä haluan nähdä, miten tää loppuu, tää mahtava seikkailu. Ei toiminut uudestaan. Voi voi. Noni, takaisin. Okei, eli tässä oli tällainen homma. Virheestä voi aina oppia. Uudestaan. Noni, ketjut rikki. Tää ei nyt näytä oikeasti hyvältä, eikä. Nyt on ihan, kattokaa, mä oon yksin tässä pelissä. Kaikki on kuollut. No, nyt se, yes. Vitsi, jos tois kestänyt vielä vähän kauemman aikaa, niin mä oisin kyllä mennyt. No, joka tapauksessa. Mä oon pahoillani. Varmasti on. Me tehtiin se tyypit. Aha, nyt tää villalammas on täällä. Siellä te tyypit ootte.
Niinpä. Missä tää oli? Ei oo näkynyt. Mä luulin, että mä menetin teijät. Ei. Mut me menetettiin tää, mihin ikinä katoskaan. Joka tapauksessa mä tiedän tien ulos täältä. Aha, kiva kuulla. Voitteko te luottaa muuhun? Should we trust Wooly? Mä vastaan, että no. Voidaanko luottaa tähän villalampaaseen? En mä kyllä voi, koska mä en tiedä mihin se katos. Ettekö te luota muuhun? No ei tällä erää. Mä jotenkin epäilen, että tää on mukana tässä jutussa. Mä yritin vaan auttaa teitä tyypit. Oottakaas, missä on Amanda? Niin. Se on syvällä. Hyvä vastaus. Teittekö selvää siitä? No, vähän niinku joo. Näin pääs käymään. Nyt minulla ei ole enää ketään. Onhan sillä meidät. Hei, oottakaas, mulla on hyvä idea. On tosi omituinen keskustelu. Hei, te tyypit voitte jäädä tänne mun kanssa. Ikuisiksi ajoiksi. Ihan niinku Amanda halus. Ha ha ha. Okei, hetkinen. Bad ending. Sieltä tuli. Okei, oliks tää nyt siis tämä oli siis paha loppu nähtävästi. Eli jos mä olisin valkannut, että mä lähden tämän kanssa mukaan, niin mä olisin ilmeisesti päässyt ulos luolasta ja kaikki olisi ollut hyvin, mutta nyt kaikki päättyy pahasti niin sanotusti. Okei. No, saati ainakin jännitystä tähän loppuun, koska Amandan seikkailut ovat ohi nyt lopullisesti. Tämä oli episodi viimeinen, mikäli olikaan neljäs. Mutta joo, kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja toivottavasti sä viihdyit tässä mukana. Jos sä tykkäsit, jätä tykkäystä ja tilaa kanava. Me nähdään taas. Moi moi!